Rauhan tervehdys. Salaisen tempauksen salattu sanoma. Ja mua piti tämä alun perin pitää jo viikko sitten tämä puheaihe, mutta synnytystuskat yllätti ja kiitos Herralle syntyi pieni tytär ja tämä puhe jäi pitämättä. Ja samalla lailla Herra sanoi, että autua se palvelija, joka tullessaan niin Herra tapaa sieltä työtä tekemästä, uskollinen ja ymmärtäväinen palvelija löytyy sieltä. Niin meilläkin jää tämä kaikki, meidän kokoontuminen, joku päivä tulee, kun meillä jää kesken työ. Herra tulee yllättäen hakemaan omaansa kesken kaiken. Ja se on niin kuin todella lapsen synnytyskin, vaikka me oli ikään kuin laskettu aika ja suunnilleen tiesimme, niin se tuli yllättäen. Mutta tämmöinen luku, mistä mä oikeastaan enemmänkin avaan tässä, niin on Johanneksen evankeliumin 14. luku. Ja tämähän on semmoinen oikeastaan kirkkain luku, missä Jeesus puhuu tempauksesta, seurakunnan ylöstosta, kun hän hakee omaansa tuosta autuaalisesta hetkestä. Ja täällä oli semmoinen pari ajatusta, mitä mä haluan tästä ihan alustukseksi avata. Ja avataan Jumalan sanasta, ihan mitä Jumalan sana tarkoittaa. Ja täällä Johannes 14. jakeessa tuo 10. Mä otan tuo luvun alusta, käsittelin tätä, miten Herra menee, tuonne meni valmistaa meille sijaan, mutta tämä jae 10 otetaan tästä lähtöpisteeksi. Etkö usko, että minä olen isässä, ja etkö, että isä on minussa, niitä sanoja, jotka minä teille puhun, minä en puhu itsestäni, ja isä, joka minussa asuu, tekee teot, jotka ovat häneen. Niin siis tämä Raamattu ja Jeesuksen sanat, niin hän ei ole puhunut näitä itsestään, vaan tämä on tullut Jumalalta, tämä ilmoitus, tämä ylimaallinen ilmoitus, joka ei ole tästä maailmasta. Ja minulla on tuo sana tuossa, missä lukee niitä sanoja, niin siellä on tämmöinen kreikan kielen sana kuin rema, ja se tarkoittaa pyhän hengen avaamaa ja inspiroimaa sanaa. Kyllähän tämmöinen logos-sana, jos me luetaan vaan tätä mustetta tästä valkoiselta paperilta, niin se voi jäädä siihen kirjaimen tasolle, mutta kun Jumalan henki alkaa puhumaan sille meidän salatulle sydämme ihmiselle asioita, niin se on se Jumalan hengen avaama sana. Ja tästä Raamatusta oli vielä tämmöinenkin, mä jatkan tuosta Johannes 14, mutta mä käyn tästä Jumalan sanan merkityksestä, koska me mennään niin eksyksiä, tänä päivänä ihmiset on hirviänä eksyneet ja ne on sekaisin, kun ne tuntee huonosti Jumalan sanaa, tai, ja se tunteminen huonosti ei aina johdu siitä, etteikö olisi aika, on muita virikkeitä, tai ei ymmärtä sanaa, vai on luotu semmoinen kuva, että Raamattu on jotenkin turha, että päästäisiin jotenkin suoraan hengen virtaan, tai me saamme jotakin ihmisviisautta tai filosofiaa, niin että me oikein tarvitakaan Raamattua. Mutta täällä Johanneksen evankeliumi 20. luvussa, aivan lopussa Johannes kirjoittaa täällä jakeessa 31. Miksi Raamattu on kirjoitettu? Mutta nämä ovat kirjoitetut, että te uskoisitte, että Jeesus on Kristus, Jumalan poika, ja että teillä uskon kautta olisi elämä hänen nimessänsä. Siis jos me halutaan hengen elämää ja uskoa, niin se tulee Raamatusta sen takia, että tämä on kirjoitettu kaikki, että meillä olisi usko. Myös siinä hetkessä, kun me näemme näitä tulevaisuuden tapahtumia. Ja tämä tempauskin, joka liittyy Jeesuksen tulemukseen omillensa, se liittyy nimenomaan tähän näköalaan Raamatusta, että me uskoisimme, kun nämä alkaa tapahtua. Siksi Raamattu on meille kirjoitettu. Ja mitä enempi sinä tutkit Raamattu, oli se sitten Raamatun profeetallista sanaa, sä voit vaikka tutkia luomisoppia tai historiakirjoituksia, Raamatussa on historiankin kirjaa, niin kuin aikakirjoja, mitä tahansa sinä tutkit, niin se ydin on aina siinä, että sinun usko Jeesukseen lisääntyy sen kautta, koska kaikki on Kristuksen hengen kirjoittamaa, Jeesuksen hengen. Vanhassa testamentissa jo vaikutti Kristuksen henki, mutta sitten on toinen henki, joka kans voi ruveta opettaa meille. Ja tässä Johannes 14, me palaamme tänne Johannes 14, niin täältä jakeesta 24 sanotaan tällain, kun puhutaan tänä päivänä paljon rakkaudesta ja puhutaan pyhästä hengestä, niin täällä sanotaan näin, joka ei minua rakasta, se ei pidä minun sanojani. Ja se sana, jonka te kuulette, ei ole minun, vaan isän, joka on minut lähettänyt. Tämän minä olen teille puhunut ollessani teidän tykönänne. Huomaa siis tämä rakkaus Jeesukseen, me osoitamme sitä kautta, että me pidämme hänen sanansa.
Jeesus rakastaa sitä, että sinä luet Raamattua ja että sinä elät sen mukaan, koska hän on sana, elämän sana. Kiitos Jumalalle. Ja tässä on paljon, kun meitä haastetaan, että me ollaan rakkaudettomia, kun me tuodaan Raamattua, niin Jeesuksella on tässä ihan eriävä mielipide. Eikä mielipide, vaan totuus. No sitten jakeesta 26 vielä. Tässä sanotaan näin, mutta puolustaja, pyhä henki, nyt puhutaan oikeasta Raamatun hengestä, mutta puolustaja, tuossa olisi lohduttajakin ihan oikein käännettynä tuo, pyhä henki, jonka isä on lähettävä minun nimessäni. Huomaa, pyhä henki toimii aina Jeesuksen nimessä, ei omassa nimessä. Hän opettaa teille kaikki ja muistuttaa teitä kaikesta, minkä minä olen teille sanonut. Ja tämä, mitä Jeesus on sanonut? Siis Jumalan sanaa pyhä henki muistuttaa, pyhä henki nostaa Jumalan sanaa. Mäkin mietin tuossa, mikähän se oli ihan hiljattain joku asia, mä ruvisin miettiä, että kuinka se on, niin yhtäkkiä vaan pyhä henki muistuttaa, että muista, kun mä oon mitä lukee Raamatussa siellä ja siellä. Heti tuli se sanan paikka. Näin Jumala henki yhtyy sanaan, ja mitä enempi sä annat sanaan asua runsaasti Kristuksen sanan sinussa, sitä enempi pyhä henki pystyy sinua ikään kuin käyttämään ja löytää sieltä niitä rakennuspalikoita, joita sä voit antaa muillekin. Mutta jos sinä et Jumalan sanaa tutki, niin kaikki näköala pimenee. Tämä on niin kuin pohjustuksena, mitä mä haluan tästä pyhästä hengestä nostaa ja tästä salatusta sanomasta tähän, että miten henki avaa sitä Raamatun sanaa ja huomaa aina pyhä henki, niin se vie tähän, että se muistuttaa tästä Raamatun sanasta kaikissa kysymyksissä. Ja jos saat jonkun näyn tai ilmestyksen tai jonkun muun uneen, jonka sä uskot, että se on Jumalalta, niin sä voit aina Jumalalta sanoa, että anna mulle Raamatun jae tukemaan tätä. Ja jos se on Jumalasta, niin hyvin usein niin käy, että saa vielä tuen Raamatusta. Se on ihan hyvä periaate. Mutta jos sitten ei rakasta Jeesusta, niin ei rakasta Raamattuakaan. Tässä eräs entinen baptistisaarnaaja Amerikan puolelta, se on mennyt suureen luopumukseen, se oli hyljännyt uskossa, niin hän kertoi, että kristityt tekee virheen uskoessaan Raamatun olevan totta. Sitten te muistatte vähän aikaa sitten tämmöinen vasemmistolainen pappiko Kai Sadinmaa, niin hän kävi naulaamassa teesit tai 10 käskyä kirkko-oveen. Ja niissä 10. käsky hänellä, se uusi käsky oli tämmöinen, että älä tee Raamatusta Jumalaa. Ja näin niin kuin pikkuhiljaa meiltä halutaan hipsuti viedä tämä niin, ettei tämä niin hirviä erikoinen. Ja se on ihan hyvä, että sä uskossa, mutta älä nyt osoita Jeesukselle rakkautta sillä, että Raamattua kovin paljon rupiat viljelemään. No, sitten sanotaan joskus, että kun Raamattu on 1900 vuotta vanha, tästä tämä viimeisin osa ilmestyskirjaa, että kannattaako näin vanhaa kirjaa lukea? No, minä otan täältä yhden esimerkin, jossa Raamatussa apostoli siteeraa 3500 vuotta vanhaa tekstiä. Jos meillä tuntuu, että tämä 2000 vuotta on vanha, niin ajatelkaapa tätä Juudan kirjeessä. Siteerataan, mä luen vain yhden jakkeen täältä Juudan kirje ennen ilmestyskirjaa. Ja tämä on hirveän hyvä, niin kun jos lähdet ilmestyskirjaa tutkiin, niin tämä Juudan kirje on tämmöinen niin kuin pohjustus, vähän niin kuin alustus näihin maisemiin myös. Siinä mainitaan viimeiset päivät monta kertaa. Mutta esimerkiksi tuo jae 14 sanoo, heistäkin Enok Aadamista 7. Tämä Enokki otettiin pois muistaakseni noin vuonna 500 Aadamin jälkeen, mutta siellä paikkeilla kuitenkin. Heistä Enok Aadamista 7 on ennustanut sanoen, katso, Herra tulee 1000 000 pyinensä. Tämä on aika vanha juttu tämä asia, kun ajattelee, että Juudas siteeras tässä tätä Enokkia, eli yli 3000 vuotta sitten aikaisemmin elänyttä kaveria, ja meidän päivinä niin puhutaan, että melkein 5000 vuotta sitten niin annettiin ilmestys, että Jeesus tulee pyhiensä kanssa takaisin. Tietenkin sitä ennen hän tulee hakemaan omansa tuuli ja pilvi, että on ne pyhät, jotka tulevat sitten hänen kanssaan takaisin. Mutta tämä, että jos apostolit antoivat tämmöisen kuvan tästä evankeliumista, että he tutkivat tuhansia vuosia vanhoja kirjoituksia. Siis tämä oli paljon vanhempi tämä Enokin ilmoitus tuossa, kuin mitä meillä on esimerkiksi ilmestyskirja. Niin tämä on tärkeää nähdä, että kun Raamattu on, niin se on iankaikkinen sana, iankaikkinen Jumalan ilmoitus. Tämä pysyy senkin jälkeen, kun kaikki muut on tuhoutunut. Mitä me silmillämme näemme, tämä kaikkihan katoaa. Tämä on kaikki tulelle talletettua. Nuo tiiliseinä tuossa ja
kaikki nämä ympärillä olevat ihmiset ja pöydät ja nämä, ne lähtee pois. Mutta Jumalan sana, niin se on taivaassa iankaikkisesti tämä. Ja kun me tartutaan tähän, niin myös me lähdemme ikään kuin siihen samaan iankaikkiseen elämän virtaan, kun me olemme Jumalan sanassa. Mutta sitten varsinaisesti tämä Herran tulemukseen, niin kuin sanoin, tuo ilmestyskirja täällä, niin täällä ilmestyskirjassa, otan yhden jakkeen täältä 16. luvusta, täällä kaikkien tuomion keskellä, ihan niin kuin meitä muistutakseen, jotka emme vielä ole tuomioissa, niin täällä varoituksena sanotaan jakeessa 15, näin ilmestyskirja 16 ja jae 15. Täällä puhutaan väliotsikolla Jumalan vihan maljat. Siis on tuleva tuomio, vihan päivä. Mutta sitten on lohduttavaa meille uskovaisille tässä. Katso, minä tulen niin kuin varas, tässä puhuu Jeesus. Autua se, joka valvoo ja pitää vaatteestansa vaarin, ettei hän kulkisi alastomana, eikä hänen häpeätänsä nähtäisi. No tuossakin näistä häpeää nähtäisi, näitäkin on esimerkkejä, kun on näitä skandaaleja tullut. Se salattu syntikin loppuviimein tulee esille. Mutta tuossa tämä, mistä me ottiin tuossa tuo alkupätkä, katso, minä tulen niin kuin varas. Niin mulle kävi semmoinen juttu, mä olin Raahessa kerran maailman tiellä, olin juomarin tiellä, olin juopottelemassa ja jätin autoni sinne. Taisi olla semmoinen kuin Ford Escort, jätin sen sinne parkkiin Prismalle ja lähti sitten kaverin kämpille sinne sammumaan ja sinne nukkumaan. Aamulla tulin, niin varkaat oli käynyt minun autossa, ikkuna oli rikottu. En minä odottanut, että varas tulee tänä yönä. Enkä minä odottanut ja ajatellut, että se minun kohdalta, minun autoon menisi. Samalla lailla meilläkin, kun ajatellaan Jeesus vertaa tulemustassa varkaan tulemiseen, niin se varas tulee yllättäen hakemaan ja Jumalahan on niin kuin lähtee varastaa omansa pois. Tähän me nähdään tämä maailma, se on pahan vallassa, niin täältä Jumala tulee oikeana hallitsijana, joka on niin kuin ikään kuin sysätty vielä sivuun, saatanalle on annettu täällä vähän vielä valtaa toimia. Tämä aika, niin hän tulee omansa hakemaan, mutta tämä varkaus, kun me puhutaan, joku sanoo, että ei ole semmoinen kuin salainen ylösotto, niin minä en tiedä, kuinka moni varas kulkee kello kaulassa, että täältä tulee varas, täältä tulee varas. Ei kyllä ne varkaat käy salaa viemässä, ei se ei minullekaan mitään soitellut, kun autoni kävi tyhjentää. No ei onneksi sieltä vienyt silloin hirviönä mitään arvokasta, mutta kyllä siinä oli pelekotilaa siinä. No. Mä otan tuosta tästä salaisesta tempauksesta, niin Paavali kutsuu tätä ihan salaiseksi. Kun jotkut sanoo, että se on niin, että ei se salaa tapahdu tämmöinen yllättäen, niin täällä ensimmäinen korintolaiskirje 15. luvussa jakeessa 51. Tämä oli aivan erikoisella tavalla mulle hiljattain tämä jäi, mutta mä en nyt siihen mene. Jätetään se nyt salaiseksi asiaksi sekin. Mutta tässä sanotaan, katso, minä sanon teille salaisuuden. Tämä salaisuus on semmoinen, että ulkopuoliset ei ymmärrä tätä, vaikka kertoisikin. Tämä on vaan tämä salattu sanoma, se pitää tulla sinun sisälle, sydämeen, pyhässä hengessä. Katso, minä sanon teille salaisuuden. Emme kaikki kuolemaan nuku, mutta kaikki me muutumme. Yhtäkkiä silmänräpäyksessä viimeisen pasuna soidessa, sillä pasuna soi ja kuolleet nousevat katoamattomina ja me muutumme. No, siinä veljellä pasuna soi. Puhelinsoitto tuli yllättäen. Näin se tapahtuu. Sitten kun Herrakin tulee, niin yllättäen kuuluu se ääni. Ja mä kohta tuossa tuun, mitkä sanat sinä tuut kuulemaan siinä hetkessä sydämessäsi, kun Herra hakee. Mutta sitten tämä valvominen, niin otetaan tuolta Matteuksen evankeliumi ihan lopusta. Mä siihen jo viittasin tuossa aikaisemmin, mutta meidän kannattaa lukea nämäkin sanat, koska näissä on myös lohduttavaa semmoisille, jotka... Tiedän paljon semmoisia veljiä, jotka tekee Jumalan valtakunnan työtä ja ne on väsyneitä, ne näkee kaiken tämän luopumuksen perin. Saattaa olla vaikeassa kirkon piireissä tai sitten jossakin herätysliikkeessä, jossa on kaikenlainen karismaattinen karuselli ruvennut pyörimään ja ne on hämmennyksessään. Niin tässä on niin rohkaisuksi, että jatka se työsi loppuun siinä. Tee se leiviskä, minkä sait Herralta ja sitten voit jatkaa eteenpäin. Täällä sanotaan näin Matteus 24 ihan lopussa. Sieltä sanotaan tällä lailla, mä otan tuosta jakeesta 40, no mä otan tuosta jakeesta
42, otetaan muutamia jakeita. Valvokaa siis, sillä ette tiedä, minä päivänä teidän herranne tulee. Mutta se tietäkää, jos perheisäntä tietäisi, millä yövartiolla varas tulee. Huomaa jälleen, tämä sama teema on tässä, varas tulee. Totta hän valvoisi, eikä sallisi talonsa murtauduttaa. Tässäkin, jos veli Tapanille sanoi, että muuten ensi yönä tulee varas sinne teidän taloon sinne nurmoon, niin kyllä kun äijä pysyisi pystyssä yö ja lampun kanssa katsoisi, jos se tietäisi, että näin on. Mutta kun me emme tiedä, mikä yö se varas käy siinä, niin se tarkoittaa, niin kuin ajattelee talonkin, niin sinä laitat sinne valvontajärjestelmää tai sinä laitat lukot kuntoon ja sinä laitat ne hengellisetkin lukot elämässä kuntoon, että kaikille asioille avaa oveja. Niin se on samalla lailla se valmiustila meillä tässä, että me valvomme sitä hetkeä, kun Herra tulee. Ja sitten sanotaan, totta hän valvoisi eikä sallisi talonsa murtaututtava, sen tähden olkaa tekin valmiit, sillä sinä hetkenä jona ette luule, ihmisen poika tulee. Kuka siis on se, nyt tuodaan tämä odottava veli tässä, tämä rohkaisuksi. Kuka siis on se uskollinen ja ymmärtäväinen palvelija, jonka hänen herransa on asettanut pitämään huolta palvelusväestä, huoma, Jumala on asettanut meistä jokaisen pitämään palvelusväestää huolta. Sinulla on ihmisiä, joita sinun tulee palvella ja joiden kautta sinä palvelet Jeesusta antamaan heille ruokaa ajallansa. Jollakin tavalla me myös viemme sitä evankeliumia eteenpäin. Ja sitten sanotaan autua se palvelija, eli hyvin onnellinen se palvelija, jonka hänen herransa tullessaan havaitsee näin tekevän. Totisesti minä sanon teille, hän asettaa hänet kaiken omaisuutensa hoitajaksi. Jos meillä nyt on vähän huoli siitä maallisesta omaisuudesta ja tempaus tapahtuu ja jää tänne ne kesämökit ja muut, niin kiitos Jumalalle, hänellä on täällä toinen omaisuus hoidettavaksi ja me saamme niitä sitten huolehtia. Mutta tämä on autuas tilanne, kun sinä olet palvelemassa Herraa. Se oikeastaan parasta valvomista on se, että sinä ahkeret palvelemassa Jumalaa. Jos sinä olet omalla tiellä taas siinä ja sä alat käymään hengellisesti työttömäksi, niin siinä äkkiä käy sitten, että sitä keksii vaikka minkälaista tekemistä ja sitten mennään huonolle tielle. Ja David Wilkersoni kertoo tästä sitten, kun mennään sinne toiselle tielle. Tämmöinen profeettia tästä näkykirjasta harvemmin käsitellään siinä, mitä David Wilkerson profeettoi Jeesuksen tulemuksesta. Sieltä otetaan ne monet luopumuksen merkit, siellä on ne homoliittojen tulemiset ja siellä on sitten nämä opilliset sekaannukset ja taloudelliset kysymykset, mutta tempaus, niin siellä Wilkersoni puhuu tällä lailla, mulla on kolmelta eri sivulta lainaus tässä. Tulee aika, jolloin ihmisiä ahdistaa jatkuva ostaminen, myyminen, sijoittaminen, avioituminen ja eroaminen, mutta se on väärän hyvinvoinnin aikaa. Raamattu ennustaa, että tänä suuren väärän hyvinvoinnin aikana Jeesus Kristus ilmestyy pilvissä noutamaan uskovat, ei kaikkia. Näen tuhansien kristittyjen istuvan teattereissa asettuen alttiiksi häpeällisille esityksille, joita he kerran vihasivat. He eivät ole antautuneet mihinkään erikoiseen syntiin, mutta he ovat langenneet värielokuvien lukuisien kutsien seuraelämän ja juominkien hyvinvoiviksi orjiksi. He todella rakastavat Jumalaa, mutta he rakastavat nautintoja vielä enemmän. He eivät ole oikeastaan syntisiä Jumala edessä, ainoastaan vieraita hänelle. Heillä on niin kiire keinuessaan mukana vauhdissa ja yrittäessään elää vapautunutta kristillistä elämää, että he eivät edes tiedä, miten he ovat muuttuneet ja millaiseksi he ovat tulleet. Kristittyjen äkillinen evankuointi maan päältä, tarkoittaen tässä tempausta, yllättää monet heistä äkkiarvaamatta. Heistä on tullut seurallisia kyläluutia, jotka eivät enää ehdi puhua hetkeäkään Jumalalle yksinäisessä rukouskammiossa. Sitten vielä viimeinen lainaus. Lopun ajan kristityt, jotka elävät paljon lähempänä Kristuksen tulemusta, kuin ensimmäiset kristityt viettävät kaikkein vähiten aikaa hänen edessään. Tulevan tuomion ja Jeesuksen Kristuksen tulemuksen sanoma
ei saavuta monia kristittyjä samasta syystä kuin Nooan sukupolven aikana, jolloin ihmiset eivät välittäneet tulevasta tuomiosta, koska he niin rakastivat nautintojaan. He ostivat, myivät, istuttivat ja rakastelivat. Eräs semmoinen seurakunta, joka Raamatussa kuvataan, että sille Herra yllättää ja se ei lähde mukaan, niin on Sardee-seurakunta ilmestyskirjassa ja luetaan sieltä pari jaetta. Mä otan tuon Sardeen, löytyy ilmestyskirja 3. luvusta ja mä otan tuosta jakeesta 2. Herää valvomaan. Tämäkin on tänä päivänä, mä tuossa nopeasti tuohon nyt pysään, kun tulee ajatus, niin minäkin yritän selittää jollekin näitä äärikarismaattisuuden vaaroja tai jonkun harhan vaaroja tai sitten jonkun maailmallisuuden tulemista. Mitä väärää siinä, kun on diskovalot ja savukoneet ja hytkytään ja tanssitaan seurakunnassa. Ja monet sitten, että Monu, mä en ymmärrä ollenkaan, mitä sä yrität sanoa. Niin se johtuu nukkuvaisesta tilasta. Nukkuva on semmoinen, se ei kuule, ei ymmärrä, se elää unelmaansa, unikuvaa, mutta se ei ole totta. No tästä jatkaa sitten tällä lailla. Ja vahvista jäljelle jääneitä niitä, jotka ovat olleet kuolemaisillaan. Tässä nyt kuvataan semmoinen kuolemaisilla oleva seurakunta. Sillä minä en ole havainnut sinun tekojasi täydellisiksi Jumalani edessä. Toisin sanoen tuo täydellisen vastakohta voisi ajatella, että levää peräinen. Että se on vähän semmoista sinne päin uskonnollisuutta. Muista siis, mitä olet saanut ja kuullut ja ota siitä vaari ja tee parannus. Jos et valvo, niin minä tulen kuin varas. Etkä sinä tiedä, millä hetkellä minä sinun päällesi tulen. Ja tässä Sardeessa oli tämmöinen riski, että Herra tulee hakemaan ne yllättäen, että nämä ei ole mukana. Minusta tämä on kuvaa semmoista kuolleista uskonnollista, mutta huomaa, mitä näillä oli. Muista siis, mitä olet saanut ja kuullut ja otat siitä vaari. Näin oli kuullut kaikki nämä opetukset. Ne kyllä tiesi teoriassa, että näin oli, mutta se sana ei ollut muuttunut lihaksi. Se ei ollut sydämessä, sitä ei ollut otettu tosissaan, että Herra tulee todella kuin varas yöllä, vaikka oli sitä oppia ollut. Ja tätä on tänä päivänäkin monessa paikkoin. Tätä opetusta on kuitenkin ja on puhuttu, että Jeesus tulee, mutta jollakin tavalla sitä ei ole sen mukaan ojennettu. Ja silloin siinä sanotaan, että minä tulen kuin varas, etkä sinä tiedä. Tulee semmoinen sokeutuminen ja Jeesushan tulee täältä pahasta maailmasta hakemaan ne omaansa. Ja tämäkin on merkittävä, kun me tänä päivänä nähdään. Tässä on yksi asia, semmoinen, joka on nukuttava, vaivaavakin meitä. Lohtuu tästä, mitä me näemme ympärillä. Ja kuitenkin Raamattu sanoo, että me tiedämme, että maailma on pahan vallassa. Raamattu puhuu saatanastakin tämän maailman ajan jumalana ja ruhtinaana. Niin sen takia esimerkiksi politiikka on enempi tai vähempi aina korruptoitunutta, niin kuin historia opettaa. Niin siellä on enempi tai vähempi ollut tätä väärää. Ja sen takia tässä lopuajassa niin meidän ei kannattaisi katsoa, että kuvin paljon laittaa kuitenkaan tähän poliittiseen piiriin. Mä tiedän, että niitä paljon kiinnostaa, minäkin otan kantaa monesti, mutta sekin voi olla semmoinen unettava ja turhauttava. Me emme löydä iloa, meille tulee vaan ahdistuksen päälle, mitä me näemme tuossa ympärillä. Mutta kun Jeesus tulee omansa hakemaan niin kuin varas yöllä, niin siinä hetkessä moni perheisä ja perheäiti tulee kauhistumaan, kun heidän omat pienet lapsensa katoaa. Se paniikki tulee olemaan niin valtava, kun näiden ihmisten rakkaat on poissa, että he tulee uskoon minkä tahansa selityksi. Mä uskon, että se liittyy ufoihin tai johonkin tämmöiseen. Ja tulee tämmöinen joku selitys. Mutta jopa tapauksessa niin tämä maailma tulee romahtamaan. Ja täällä on jotakin ilmestyskirja 6. luvussa. Mä uskon, että tämä koskee juuri välittömästi tempauksen jälkeen tapahtumia siellä, niin ilmestyskirja 6. luku kuvaa tuota kauhua, mikä maan päälle tulee, kun Herra hakee omaansa. Mä otan tuosta jakeesta 12. Ja minä näin, kuinka Karitsa avasi 6. sinet ja tuli suuri maanjäristys. Ja aurinko meni mustaksi niin kuin karvainen säkkipuku ja kuu muuttui kokonaan vereksi. Ja taivaan tähdet putosivat maahan, niin kuin viikunapuu varistaa raakalensa, kun suuri tuuli sitä pudistaa. Ja taivas väistyy niin kuin kirja, joka kääritään koko ja kaikki vuoret ja saaret siirtyvät sijoiltansa. No miten me ymmärrämme tämän? Onko tämä vaan semmoista vertauskuvallista kieltä, että te ei oikeastaan kannata lukeakaan?
ei kyllä mulle tässä ihan hämmästy tänä päivänä, niin, tai tässä ihan niin kuin tämän hetkeen, niin tässä, että kun nämä taivaan tähdet putosivat maahan, niin tiedätkö, että lopun aikana meillä kiertää tuossa yläpuolella semmoisia, jotka näyttää tähdeltä, jos katsotte tuolla, niin semmoinen kirkas menee tuolla taivaalla, satelliitit. Mä uskon, kun tempaus tapahtuu, niin kuin Jeesus sanoi, että salaman leimaus. Mä väivän tämmöisen vähän tekniselle puolelle. Tapahtuu, kun salaman leimaus, niin tukkoa kaikki satelliitit, niin ne varistuu ja ne tippuu alas tuolta maakehään. Ja tapahtuu joku mullistus tässä maaplaneetalla. No sitten tuo taivaan tähdet voidaan nähdä myös sillä, että nämä tämän maailman tähdet niin tulee putoamaan. Oli ne minkälaisia tähtisaarnaajia tai tähtiesiintyjiä tai muita, niin ylöstempaus tulee kyllä kaikki pudottaa maan päälle. Se kuuluulee tähti olevansa. Mutta tämä näköala niin on tärkeää ymmärtää, että kun tässä kuvataan, että tähdet putosivat maan, että miksei sinä sitten lue satelliitti? Kun ei silloin ollut semmoista sanaa olemassakaan, mutta sillä omalla sanavarastollaan, niin kuin hän ymmärsi Johannes, hän kuvasi sitä, mitä hän näkikö ne. Mä uskon, että satelliitit putosi siitä. Ja mekinhan luullaan satelliitteja, jos katsotaan yöpimeässä, ne on niin kuin tähdet taivaalla, semmoinen kirkas lamppu liikkuu siellä. No onko se iso asia, kun ne tulee satelliitit alas, jos ne tulee tempauksessa, jos se tuo ikään kuin tämmöisen elektromagneettisen pulssin tai tämän tapauksen tuo tempaus, ja tuhoaa satelliitit, niin ajattele, ei nettiä, ei puhelinta, ei pankkia, ei navigointia. Ja tämä vanha järjestelmä, kun lähtee pois, niin siihen antikristus astuu ja me laittaa uuden pedonmerkkijärjestelmä ja niin edelleen. Mutta siihen mä en sen syvällisemmin mene sitten, mitä siinä sitten niin voi tapahtua. Mutta joka tapauksessa tuo ilmestyskirjan maisema antaa kuvan, että todella isoja asioita tapahtuu, kun Herra hakee omansa tuulia piliin. Ja sitten tuosta varkaasta. Mä siitä vielä pikkusen avaan täältä Jobin kirjasta pari ajatusta. Täällä Job 24 sanoo tällä lailla. Mulla on yksi tuommoinen sisaren näky tuossa, mä sen avaan kohta kanssa. Minusta se oli hyvin ravisuttava. Mutta täällä Jobi 24 luvussa ykkösjae sanoo meille tällä lailla. Miksi ei kaikkivaltias ole varannut tuomion aikoja? Ja miksi eivät saa ne, jotka hänet tuntevat, nähdä hänen päiviänsä? Tuossa on hieman heikosti tuo käännetty, mutta se ajatus on paremmin tuossa, että koska Jumala kaikkivaltias on varannut nämä tuomioajat, niin miksi ihmiset eivät tunne hänen päiviänsä? Miksi he eivät tee parannusta? Miksi he eivät usko evankeliumia? Ja se menee sillä tavalla, että ne, jotka tekevät tekonsa päivänvalossa, ne haetaan salassa. Mutta ne, jotka taas tekevät tekonsa salassa, ne jäävät sitten tänne pimeään aikaan. Ja tuosta jakeessa 16, kun mä etsin tästä varkaasta, mitä Raamattu sanoo, millä tavalla, kun Jeesus sanoi, että hän tulee kuin varasi, mitä se tarkoittaa? Mitä Raamattu muualla puhuu varkaasta? Niin täällä kuningas Jaakon käännöksen mukaan tuo jae 16 samaisessa luvussa, siellä kerrotaan, miten varas toimii. Täällä sanotaan näin, mä luen kuningas Jaakon käännöksen mukaan tuo jae 16, sinun raamatussa voi olla hieman eri lailla. Pimeässä he koluavat läpikotaisin taloja, jotka he ovat itselleen merkinneet päiväsaikaa. Eli on tulossa yö ja Jumala tänä päiväsaikaa merkitsee nämä talot ja sitten varas tulee yöllä ja hakee pois omansa. Tälläkin hetkellä Jumalan henki merkkailee niitä. Ja se, mikä ratkaisee, vaikka tässäkin pöydän ympärillä, ketkä lähtee tempaukseen, niin on yksi asia. Meille on laitettu pyhän hengen sinetti lunastuksen päivää asti. Se on tempausta varten tämä sinetti, että meillä on se vahvistus, että me saamme lähteä Herran kanssa tuulia pilviin. Mutta tuossa, niin kuin kuningas Jaakon käännös sanoi, he ovat itselleen merkinneet päiväsaikaan nämä talot. Tänä päivänä tuota merkittämistä tapahtuu jo. Ja sitten me palaamme tuonne Johannes 14, mihin mä päätän. Ja täällä on semmoinen, se on se salainen sana nyt vähän ylikäytetty, mutta mä näin täällä tämän salaisen tempauksen kuvauksen. Täällähän alkuun Jeesus sanoo tällä lailla tästä Jeesuksen tulemuksestaan. Ja tämä on erikoinen, tämä luku, tämä puhuu Herran tulemuksesta ja pyhästä hengestä. Niin mä uskon, että ja samoin apostolien teot, ensimmäinen luku, kun Jeesus otettiin ylös, niin hän puhuu pyhästä hengestä.
niin se on jännä, että tämä ylösotto ja pyhä henki on jotenkin semmoinen yhdistävä asia. Koska niin kuin tämä seurakunta-aika, tämä alkoi yhdessä hetkessä, helluntaina kun humahti ja pyhä henki tuli ja ihmiset täytty pyhällä hengellä, niin tämä tulee päättymään samalla, tulee humahdus taivaaseen päin. Ja ne, jotka pyhä henki on merkinnyt, ne Herra hakee omansa pois. No tässä alussa Jeesus sanoo tällä lailla, älköön teidän sydämenne olko murheellinen, uskokaa Jumalaan ja uskokaa minuun. Minun isäni kodissa on monta asuinsijaa. Jos ei niin olisi, sanoisinko minä teille, että minä menen valmistamaan teille sijaa. Ja vaikka minä menen valmistamaan teille sijaa, tulen minä takaisin ja otan teidät tyköni, että tekin olisitte siellä, missä minä olen ja mihin minä menen. Tien sinne te tiedätte. Ja sitten Tuomas heti kysyy, että no enkä tiedä. Mutta me tiedämme. Miksi me tiedämme? Pyhä Henki inspiroi tämän teksti, koska uskovainen tietää taivaassa. Uskovainen tietää, joka odottaa Herraa, niin hänellä on se salattu sanoma sydämessä. Jumala on salaa sen hänelle puhunut. Ei se aina ole ymmärryskään kysymys, vaan se sydän ja henki sanoo, tule Herra Jeesus, se henki kaipaa sinne. Ja tässäkin on tänään eräs sisar, mä haluan tuosta hengen puhumisesta nyt lyhyesti sanoa, niin eräs sisar otti tänään yhteyttä. Hän kyseli tästä pastori Heikki Hilvosta, että mikä se on miehiä, että mikä siinä on väärä. Että hän koki sisällä niin ristiriidan siinä, kun hän kuunteli sitä puhetta, mutta hän ei tiennyt mikä siinä oli. Ja minä sain evästää sitten, että hän esimerkiksi opettaa niin, että Jumala ei enää kurita omiansa. Ja kuitenkin Raamattu sanoi, että jos me olemme vailla kuritusta, niin me olemme isättömiä eli häpääriä. Että meille kuuluu se kuritus ja hän oli kovasti Patrik Tiaisen kannalla ja ihannoi häntä ja toi esille. Niin tälläkin sisarella, joka mulle esitti tämän kysymyksen, niin se Jumala henki sisällä avasi sen asian. Hän oli ihan oikein ja mä rohkaisin häntä, että kuuntele tuota rauhaa sinun sydämessä. Jos sulla on rauha, sun henki yhtyy siihen, niin pysy siinä ja lisää tuota hengen vahvuutta sinun elämääsi antamalle sille ikään kuin polttopuita lukemalla Jumalan sanaa. Sehän on niin kuin tulikin palaa paremmin ja paremmin, kun sinä sinne pesää vähän karhot ja laitat sinne hyvää halakastua puuta. Muista halakua ne puuta, pökkelet vaan siiseen. Mutta laitat sinne hyvää puuta sinne pesään. Sinä avaat sitä sanaa, semmoinen avattu sana. Niin se saa palaamaan siinä se meidän sydämen ja silloin meidän aistimukset on myös tarkkoja. Mutta jos me luetaan vähän sanaa ja ollaan vähän leväperässä ja sillä, niin silloin kaikki muuttuu vaan semmoiseksi, että saa päätä raapia, että kuinka tuo on. Ja Jumalan henki joskus puhuu erikoisella tavalla. Mulla on tässä ihan ystävä sinulle koettelemis. Minä en sano tätä, että tämä on viimeinen sana, mutta jotenkin tässä mulle piirtyi vahva kuva. Tässä Johanneksen evankeliumin 14. luku, niin kuin nämä 4 ensimmäistä jaetta puhuu tempauksesta, niin aivan niin kuin tällaisi varjokuva 4. viimeisessä. Ajatelkaapa tempausta tässä. Mä otan tuosta jakeesta 88, Johannes 14. Ja siinä on mielenkiintoinen muuten tuommoinen jaeyhdistelmä, kun se on 14, niin se on 7+7 ja sitten vielä tuo 28, eli 14+14, eli siinä on 7, 7, 7, 7, valtavan monta kertaa. No, ei sillä nyt ole niin suurta merkitystä, mutta luetaan tämä itse sana. Te kuulitte minun sanovan teille, minä menen pois ja palaajan jälleen teidän tykönne. Kaikki ei kuule tätä sanoa. Mutta Herra oma kuulee. Jos te minua rakastaisitte, niin te iloisitte siitä, että minä menen isän tykö, sillä isä on minua suurempi. Ja nyt minä olen sanonut sen teille ennen kuin se on tapahtunut, että te uskoisitte, kun se tapahtuu. Tämäkin on hirveän tärkeää, että Raamatun profeetiakin on meille puhuttu sen takia, että kun me nähdään asioita, niin me uskottaisiin, että Jumalan käsissä on nekin asia. En minä enää puhu paljoa teidän kanssanne. Sillä maailman ruhtinas tulee ja minussa hänellä ei ole mitään. Aivan niin kuin tässä kuvaa, kun Herra puhuu tässä, että hän ottaa omansa ja sitten puhutaan maailman ruhtinasta, antikristuksen tulemista. Hän on tulossa. Mä ymmärrän, että tässä kuvasi Jeesus tätä ristille menoa, mutta samalla lailla tämä seurakunta yritetään lopun aikana ristiinnaulita ja telottaa maan päällä. Maailman ruhtinas tulee ja minussa hänellä ei ole mitään. Kiitos Jumalalle, me olemme tehneet parannuksia, saamme elää siinä, että
saatanalla ei ole mitään osuutta meihin. Mutta nyt tullaan niihin viimeisiin sanoihin, jotka minä uskon, kun tempaus tapahtuu, niin ne kuullaan. Tai tehdään näin, että ennen kuin mä tuohon menin, niin mäpä kerron tuo sisaren profeetian, jonka hän sai. Ja minusta tämä oli hyvin puhutteleva. Tämmöinen eräs Liisa-niminen sisar sai profeetiaan. Ja mä otin siitä nyt vaan ajan voittamiseksi lyhyen katkelman. Hän sai sanat. Minua, siis Jeesusta, ei kutsuta juhliin. Minua ei kaivata maailman juhlissa. Hollywood jää veden alle. He koettavat kätkeytyä vuorten kätköihin. Minä ilkun heitä. Eivät he voi minua paeta. Halkaise vuoret ja saan heidät onkaloistaan. Taivaalla on suuri kirkkaus, kun haen omani ylös. Sen jälkeen maa pimenee. Tulee paljon pommeja. Ihmiset pakenevat vuorille, jotka ovat pimeinä, mutta eivät he taivu. He eivät taivu. Vain pieni joukko pelastuu. Ja tässä mua puhutteli tämä alakuosakin, että minua ei kutsuta juhliin, minua ei kaivata maailman juhlissa. Mieti siellä juhlissa tai paikoissa, jossa sinä käyt, että onko Jeesus siellä. Jos Jeesus ei ole siellä keskiössä, ei meidänkään tarvitse siellä olla keskiössä. Eikä tarvitse ihmetellä, jos me emme koe vetoakaan sinne. Mutta tässä kuvataan tämä kova tuomioaika, mikä tulee. Mutta että Herra hakee omaansa tässä kirkkaudessa. Ja sen jälkeen maan päällä tulee näitä, että maa pimenee. Minä näen jotenkin, että jos todella satelliitit menee. Se voi olla yksi. Mä en liian paljon tähän satelliittihommaan halua tuoda, mutta ajattele, kokeile olla päivä ilman navigaattoria, ilman näitä globaalia verkkoa, ilman puhelinta, ilman nettiä. Niin sä huomaat, että hyvä, että sun autos ei käynnisty, että saa sitä edes tankattua, jos nämä kaikki menee, nämä sähköjärjestelmät ja tämmöiset. Tulee maan päällä hirveä pimeys, pedon valtakunta pimenee, koska tänne jää vaan pedon valtakunta. Jeesus hakee omansa pois, niin täällä on kaikki pedon hallinnassa. Sieltä kiitos Jumalalle jäännösjoukko pelastuu. Ja silloin, kun Herra hakee omansa, niin tuossa jakeessa 31 tästä Johannes 14, mä tuunkin sitä tähän, mulla on ihan loppu tässä. Täällä sanotaan näin, mutta että maailma ymmärtäisi minun rakastava isää ja tekevän niin kuin isä on minun käskenyt, nouskaa, lähtekäämme täällä. Eikö ole erikoinen, kun tämä luku alkaa täällä, että minun isässä kodissa on monta asuntoa ja minä tulen hakemaan teidät, niin täällä lopussa nämä sanat, nouskaa, lähtekäämme täältä, että maailma uskoisi. Siis se tuo herätyksen, kun Herra hakee, kuuluu se sana meidän sydämille, tämä ihmeellinen hetki, kun morsian temmataan ylös, osa lähtee tästä, niin näille ulkopuolisille, tämä on sitä varten, että maailma ymmärtäisi minun rakastavaa isää ja tekevän niin kuin isä on minun käskenyt. Siis tulee suuri herätys maailmaa sen jälkeen, kun tulee nämä sanat. Ja ystävä, jos sinä olet Jeesuksessa, tulee hetki, kun sinä kuulet nämä samat sanat. Jeesus puhuu sinulle, nouskaa, lähtekäämme täältä. Ja me saamme lähteä. Se on niin kuin mä muistan joskus, kun koira oli ja meillä oli oikein mukavakin koira ja mä kutsuin sitä Jeremiakseksi, se oli Jerikoira. Jeremian kirja on minulle edelleenkin rakas kirja siinä, niin sekä tuli se lähtö sieltä ja koiran kanssa lähettiin, niin se oli kuule innokas, se nykii ja se halusi lähteä sinne ulos ja ajettäkö se pääsi ja tarvinko keppiä vähän näyttää, niin se juoksi jo 10 metriä etukäteen sinne hakemaan sitä, niin onko meillä tämmöinen into? Meillä ei ole mikään keppi, minkä perässä me ollaan, vaan Jeesus, kaikkivaltias, rakas Jeesus. Ja tämä ilo sitten, mikä meille tulee täällä kuvataan, täällä roomalaiskirjeessä 8. luvussa. Mä haluan vaan tähän, kun puhutaan tästä ilmastosta ja luonnosta niin paljon, niin pari ajatusta, jos jaksatte vielä hetken verran odottaa, niin haetta tästä kuvataan. Ja tämäkin on tärkeää, kun me luetaan Raamattua, niin ei se mene niin, että Jumala pelastaa hyviä ihmisiä, vaan hän tekee kuolleet eläviksi. Evankeliumi ei ole sitä, että hän tekee pahoja ihmisiä hyviksi, vaan kuolleita ihmisiä eläväksi. Tämä on se ydin siinä ja täällä tästä elämäksi tekemisestäkin tämä roomalaiskirje 8 ja mä otan tuosta jakeesta 18. Meillähän on monesti semmoista kärsimystä tässäkin ajassa, kun me odotellaan Herran tulemusta ja vähän nyitäin jo siinä kettingissä, että joko Herra, sinä pian tulet, niin tällä sanotaan, sillä minä päätän,
että tämän nykyisen ajan kärsimykset, siis tämä aikakausi, missä me olemme, eivät ole verrattava siihen kirkkauteen, joka on ilmestyvä meihin. Sillä luomakunnan harras ikävöitsimeen odottaa ja Jumalan lasten ilmestymistä. Sillä luomakunta on alistettu katoavaisuuden alle, ei omasta tahdostaan, vaan alistajan kuitenkin toivon varaan, koska itse luomakuntakin on tuleva vapautetuksi turmeluksen orjuudesta Jumalan lasten kirkkauden vapauteen. Sillä me tiedämme, että koko luomakunta yhdessä huokaa ja synnytystuskissa hamaan tähän asti. Niin huomaa siis tämä luomakuntakin, niin sekin huokailee. Sekin on niin synnytystuskissa. Kyllä minä tiedän, kun minä tuossa viikko sitten sain vaimon viedä synnytykseen ja siinä oli tuskaa ja siinä oli ahdistusta ja kipua ja siinä oli paljon, mutta se ilo, mikä tuli sitten, kun tuli lähtö. Ja tämä maailma menee tuskaan. Jotenkin seurakuntakin on synnytystuskissa ja huokailee tässä, että Herra, milloin sinä tulet? On tämmöinen tuska. Mutta sitten se ilo tulee meille. Ihan niin kuin tuon lapsen syntymä, joka alkuun oli näkymätöntä siellä äidin kohdussa, mutta sitten tuli näkyväiseksi ja mikä ilo se on ollutkaan siinä. Niin mä vien tänne lopussa ilmestyskirjaa ja päätä ystävät tähän, tämän katkelman. Täällä sanotaan näin tästä meidän iankaikkisesta tilasta, koska minusta meillä on hyvä tutkia tätä ilmestyskirjaa ja katsella täällä. Mihin meitä viedään? Siis mitä varten meitä tässäkin koulitaan ja miksi me tässä opiskellaan, että me saataisiin kerralla valmiina, kun Herra tulee. Täältä jakeesta 10 ilmestyskirjan 22 viimeinen luku. Ja hän sanoi minulle, älä lukitse tämän kirjan profetian sanoja, sillä aika on lähellä. Vääryyden tekijä tehköön edelleen vääryyttä, joka on saastainen, saastuko edelleen. Tämäkin on meillä tärkeää nähdä, että ne ulkopuoliset antaa heidän mennä sinne kuran lätäkköön, jos he menevät. Mutta älä sinä niin, vaan niin kuin tämä jatkaa. Ja joka on vanhurskas, tehköön edelleen vanhurskautta. Ja joka on pyhä, pyhittyköön edelleen. Ja tämä pyhyyshän on meillä lainassa Jeesukselta, Kristukselta. Me saamme häneen pyhyyteen pukea, hänen verensä kautta. Minä olen A ja O, siis tämä on pääasia Jeesus. Ensimmäinen ja viimeinen, alku ja loppu. Autuaat ne, jotka pesevät vaatteensa, että heillä olisi valta syödä elämän puusta ja että he pääsisivät porteista sisälle kaupunkiin. Kaikki ei tule pääsemään näistä porteista sisään. Tulee olemaan ihmisiä, jotka jää ulkopuolelle ja meillä on murhe niistä, jotka ei ole vielä tässä paikalla. Ulkopuolella ovat koirat ja velhot ja huorintekijät, murhaajat ja epäjumalan palavilleet ja kaikki, jotka valhetta rakastavat ja tekevät. Ja tässä me nähdään, että se, joka ei rakasta Raamattua, se rakastaa valhetta, koska Raamattu on totuus. Kuin tärkeä meille Jumalan sana. Sitten tämä viimeinen jae tässä. Minä, Jeesus, lähetin enkelini todistamaan näitä teille seurakunnalle. Tämä on siis Jeesus puhunut seurakunnalle tämänkin asian. Meille ja kaikille, jotka on Kristuksessa. Minä olen Taavidin juurivesa ja hänen suvustansa se kirkas kointähti. Kiitos Jumalalle. Hän on se kointähti ja me saamme kokea tuo kirkkauden hetken, kun Herra Jeesus saapuu pilvien tuuliin hakemaan meidän kirkkauteen. Aamen. Kun Jeesus...